Taas kaikille. Tänään mä kuvaan videota ja mulla on tallennustilaiset täynnä, mutta mä voin vielä kuvata videota ja juu. Niin mä pelaan tänään Squid Game 2. En ole pelannut koskaan pikkusiska plus voinko mä tehdä videon, niin mä sitten teen vissiin. Ja sitten kesällä sitä päiväkirjaa, niin mä luen sen joskus. Joo, just se. Siinä mä voin katsoa vielä lähtiä. Sit kirjoitat siellä jotain. Mä pelaan nyt Squid Gamea hetken. Mut sä saat sun ja sitten kattoo sun. Onks sulla se Red Light? Ah, toi taitaa olla Pac-Man pelaama. Niin on. Pac-Man pelaama. Uusi. Pyydän kaikki mun kaveri.